Mulle hyvinvointi tarkoittaa ennen kaikkea uskallusta luottaa siihen omaan tarinaan. Hyvinvointi on ehdottomasti sitä, että muistaisi joka päivä, että jokaisella on oikeus luottaa siihen omaan tarinaan. Joku ajatus siitä, että mun ei tarvi olla mitään tai näyttää miltään tai tehdä tiettyjä asioita saadakseni osallisuutta tai riittääkseni, vaan mä kelpaan just sellaisena kuin mä oon. Ja sitä kautta mun mielestä lähtee kyky kuulla itseään ja omia tarpeita, oli ne sitten henkisiä tai fyysisiä tarpeita. Ja se on ehdottomasti hyvinvoinnin ja ihmisyyden ytimessä. Ehkä konkreettisin asia, millä mä itse tällä hetkellä pidän yllä mun hyvinvointia, on uni. Mä pidin itselleni vähän aikaa sitten unikoulun. Mä kuulun ihmisryhmään, jonka on ollut vaikea mennä aikaisin illalla nukkumaan ja illat venyi tosi myöhäisiksi. Ja erityisesti kun on pieni lapsi, niin oli semmoinen tunne, että ne viimeiset tunnit myöhään illalla on sitä omaa aikaa. Mutta samaan aikaan koko ajan kärsi unen vähyydestä ja väsymyksestä ja tuntui, että ei pysy sen päivän perässä. Mä pidin unikoulu ja nykyään mä meen reilu 2 tuntia, ehkä 3 tuntia aikaisemmin nukkumaan kuin ennen. Ja se on ihan mieletöntä, kun joka yö tulee 8 tuntia unta. Ja se on lisännyt mun omaa hyvinvointia joka tasolla. Mun ajatukset itseäni ja muita kohtaan on lempeämpiä. Mulla on paljon vähemmän semmoista riittämättömyyden tunnetta. Mulla on enemmän tunnetta siitä, että mä hallitsen asioita mun ympärillä ja mä oon asioiden päällä ja mä oon asioiden mukana. Ja tunnetta siitä, että mulla on annettavaa itselleni sekä muille. Muita sellaisia konkreettisia työkaluja, millä mä pidän yllä omaa hyvinvointia, on meditaatio. Mä meditoin joka aamu semmoisen 1,5 tuntia. Se on mun oma hiljainen rauhoittumisen hetki ennen kuin mä astun päiviin, jotka on yleensä aika hektisiä. Ja se on mulle tärkeä hetki jotenkin maadottaa itseni ja muistaa, että mus on se rauha, vaikka mä sit päivällä onkin tilanteissa, jossa on paljon hälyä ja paineita ja vaikeita asioita ratkaistavana. Niin se meditaatio on tosi hyvä pohja sille hyvinvoinnille ja hyvään päivään. Mun omaan hyvinvointiin liittyen mä oon itse viime aikoina miettinyt paljon empatiaa ja kykyä samaistua toisiin ihmisiin. Eli mä yritän treenata itsessäni sitä, että mä aina muistasin, että kun joku kertoo mulle omaa tarinaa tai ylipäätään 2 ihmistä kohtaa, niin mä yrittäisin aina pyrkiä ymmärtämään myös sen toisen ihmisen tulokulma. Myös silloin, kun musta tuntuu, että se ihminen ajattelee hyvin toisella tavalla tai mun on vaikeaa käsittää hänen arvomaailmaa tai hänen ajatuksiaan tai tapaa toimia. Niin miten mä silti pystyisin jostain löytämään kulman, mistä mä ymmärtäisin ehkä sitä hänen ajatteluaan. Ja mä itse näen, että se on tosi iso tapa myöskin lisätä sitä omaa hyvinvointia, koska se luo enemmän kohtaamista, se luo enemmän kommunikaatiota, se luo enemmän sellaisia tilanteita, missä olisi ymmärrystä konfliktin sijaan. Ja ymmärrys ja kontakti on mulle tosi tärkeitä, myös mun omassa hyvinvoinnissa. Mun omaan hyvinvointiin liittyen mun ehdoton haaste on ajan käyttö ja oikeastaan siihen liittyen se, että myös useammin uskaltaisi sanoa ei silloin, kun kalenteri on täynnä. Mulla on tapana täyttää kalenteri yli-inhimillisen täyteen ja sit mä oon aina pulassa, kun mä juoksen paikasta toiseen ja mä oon koko ajan vähän myöhässä. Ja siitä tulee taas aika paljon lisää stressiä ja riittämättömyyden tunnetta ja tunnetta siitä, että mä en hallitse asioita. Niin mä yritän katsoa sitä kalenteria realistisesti, suunnitella sitä paremmin ja myös uskaltaa sanoa silloin ei, kun mulla ei kerta kaikkiaan ole aikaa. Koska on tosi tärkeää myös muistaa, että siellä kalenterissa on myös aikaa, joka on vain mua itseäni varten. Mulle tärkein asia yhteisön hyvinvoinnissa on ajatus siitä, että me muistettaisiin joka päivä, kun me tullaan siihen omaan yhteisöön, että niin monta kuin tässä yhteisössä on ihmistä, niin monta on oikeaa ja erilaista tapaa olla ihminen. Ja vain me voidaan muodostaa se meidän yhteisön ilmapiiri, minkälaista siellä on kenenkin meistä olla. Ja kuinka hyvin jokainen meistä voisi luottaa siinä yhteisössä itsessään just niihin puoliin, mitä itse pitää kaikista arvokkaimpina tai tärkeimpinä tai kauneimpina asioina. Kukaan muu ei voi luoda sitä meidän yhteisön ilmapiiriä kuin me yhdessä. Se, miten me voitaisiin vaalia sitä ajatusta, että jokainen voi luottaa omaan tarinaan, niin musta se lähtee katseesta. Siitä, että me valittaisiin meidän yhteisössä joka päivä katsoa toisiamme silmiin, eikä toistemme ohi. Vaikka ne ihmiset tuntuisi kuinka tutuilta ja itsestään selviltä ja tilanteet jotenkin arkisilta ja toistuvilta, niin silti, että mä muistaisin joka aamu, kun mä astun siihen yhteisöön, niin tämä on uusi päivä, uusi tilanne, me jokainen tullaan sen elämämme kanssa sinne tänään tässä ja nyt. Ja miten mä muistaisin tänäänkin katsoa ymmärryksellä muita silmiin. Mulle Suomen hyvinvoinnin ytimessä on yhtä lailla jokaisen oikeus omaan tarinaan.
että me myös koko maana muistettaisiin se, että niin monta kuin meidän yhteisössä on jäsentä, niin monta on erilaista tapaa olla ihminen ja yhtä arvokasta tapaa olla ihminen. Että me ei asetettaisi toinen toisillemme ehtoja, mitä täytyy ensin täyttää, jotta pääsee mukaan tai osaksi tai kelpaa, vaan että jokainen olisi arvokas juuri sellaisena kuin on. Ja jokainen voisi löytää itsestään sen oivalluksen, että se mitä mä oon elämässäni kokenut, niin juuri se on ehkä se viisaus, mitä mulla on myöskin tarjota sille isommalle yhteisölle. Sitä kautta me saadaan paljon enemmän tarinoita, joista meillä muilla on myöskin mahdollisuus oppia asioita ja meillä on yhteiskuntana yhdessä mahdollisuus kasvaa.